Huomenta kaikille. Tervetuloa Dragon's Deniin. Tässä on Voyage-tila, mihin tullaan pieni skootteri. Peremme vaan, ei tarvitse juostella. Täällä avautuu meille mahtava terassi. Pari mahtavaa tyyppiäkin istuu tuolla. Ja tässä heti ensimmäisenä on minun huoneeni. Tervetuloa. Ihana ilmastointi. On hyvin petattukin. Täältä löytyy upea vessa. Ja talon ainoa lämmin suihku. Siitä kannattaa ottaa lähikuvan. Joo. Tämän jälkeen voimme siirtyä Irman huoneeseen. Irma on nukkunut muutaman yön Kekon kanssa siellä. Mies seuraa. Mies seuraa. Mukavaa. Irman huone onkin mun huoneen vastakohta sitten. Se on ihan samanlainen. Mukavat tilavat huoneet. Kyllä. Kylpyhuone. Katsotaan kylpyhuoneeseen. Vähän erilainen. On vähän. Kylmä vesi suihku. Kyllä. Lämmin vesi on yliarvostettu asia. Sitä ei tarvitse täällä etelässä. Tässä on meidän hieno jacuzzi. Olemme istuneet siinä monta iltaa ja yötä. Näin. Täällä. Miten menee? Hyvin menee. Turnee jatkuu. Mihin sä olet viemästä? Täällä on meidän olohuonekeittiö. Sohva, jossa olen istunut kerran. Keittiö, missä olen käynyt monesti. hieno jääkaappi. Katsotaanko sisältöä. Nyt huutaa tyhjää täynnä. Sitten mennään tänne master bedroomiin. Ihana viileitä. Täällä on tämmönen aivan ihana, valtava katettu sänky. Josta sitten aamulla voi katsoa suoraan merelle. Mahtavat näkymät. Kertaakaan ei katsottu. Pari johtoa. Sitten hieno kylpyhuone. Täälläkin kylläkään ei tule lämmintä vettä, vaikka pömpelikky löytyykin. Ja double sink. Hieno. Taideteoksia vessassa. On tuokin paikka repustaa talo. Ja sit vielä piha. Ja pihaa sitten. Valitettavasti tämä turneopas ei mene tonne alas, koska me saimme ystävämme sieltä Henkan, joka on tappajalisko. Yeah. Ja. Jota ei saa käyttää. Se on todella ruma sana täällä Taimaassa. Mut tuolla, Pitäisikö mulla uskallisesti käydä? jos sä uhmaat. Ruutukasvo ei ikinä ole vaarallisia paikkoja.